pääsemässä tuonne ilmailumuseon oikein opastetulle kierrokselle. Ja mä nyt tiedän sen verran, että nyt siellä niin liikutaan siellä rauhakseltaan ja sit ei huudeta. Ja ollaan niinku rauhassa. Eikä kiipeillä niiden koneiden päälle. Joo. Mennään tuohon sisään ja koetaan pysyä kasassa, että saa juteltu. Minä kerron niistä koneista lyhyesti, mitä ne on, ja sitten voitte kysyä lisää. Omasta taustasta minä aloitin täällä 12 vuotena Kymissä. Tuolla polkupyörällä vuonna 1955. Edellä ja samalla pyörällä. Ja kävin sitten 15-vuotiaan purjelentämään. Ja sitten lentänyt tämän koko ikäni. Siinä välissä oli 36 vuotta ilmaomiskoelentäjänä. Lensin 10 000 tuntia. Kaikki noin koneen, mitä tuolla on. Ja purjekoneen 5 000 tuntia. Muilla rokkerikoneen 2 000 tuntia. 18 000 tuntia on tullut vedetty ilmassa. Koneet on tuttuja, tämä Kymi on tuttuja. Tämä on sama polkupyörä edelleen kuin 12-vuotiaana. Harakka 1. Joo. Tässä tämä toinen H57 on harakka 2 tai Ikerotten ketun kone. Oltu ykkösestä parannettu malli. Niin ikään oltiin purjelentymisen 15-vuotiaan tämän harakka 2. Eka lento oli yksi lento. Silloin ei ollut mitään koulukoneita. Mm-hmm. Ei pidä meidät opettaja vaan neuvoa tuosta vielä tuosta kärveen vietillä taivaalla. Eka lento oli semmoinen, että hups. Me ei koskaan lentänyt mitään tuntumaan, se on suhtu polttimisesta, mutta ei kone säilytetty. Äkkiä siis toppi sitä, että oppi lentämään rauhallisesti. Lentokoneethan lentää periaatteessa itsekseen, että sotkee niitä. Lentäjät vaan häiritsee niiden lentämisessä. Tämä on 50-luvun loppupäin kaksipaikkaisten huippuvehkeitä. Tämmöiset oli 50-luvun lopulla. Kun me aloittiin, niin huippuvehkeitä, mutta meillä oli vain tämmöinen harppa kasvoa. Tämmöisiä oli tuolla. Ja tämä posieni on ihan lentokäytössä. Tuo vaan tuo korkeusvapaaja on remontissa. Tässä on meidän museon uusin. Tämä saatiin viime viikolla, tällä viikolla Helsingistä Alanteen veljesten rakentama minisytty. Se siipi on vielä tuoneessaan paikalle, se vasta tuli tänne. Ja tämä on tällä Suomen pienin lentokone. On sillä lennetty, että kyllä siellä oikea kone on. Ja tämä oli hävittäjä laivue 3/4 Kymissä yhden vuoden verran. Ja ne pudotti 58 näistä venäläisten pommikoneita hävittäjä. Menetti itse 3 konetta. Yksi alasammuttuna, yksi pakkolasku ja yksi jäi tuossa laskussa vajaaksi. Osui penkkaa, pyörä tuli ympäri selälleen. Tuossa on kuva siitä. Tässä on tuonne harakka 2 ruukko Lovisan ilmailukerhon. Siinä on tuommoinen istu muna rakennettu, tuollainen puoli ohjaamo. Tämä on avonainen. Tämä on muuten sama kuin toinen, siinä on tällainen muna. Tuossa kuvassa minä olen pienen poikana tuon Kotka jäävä harakkakurssilla. 16 kesäisenä. Hän on rakentanut Karhulassa konepaa töissä, on kaveri, joka oli ihan siviili ilmailuhommissa. Se otti lehdistä ja kirjoista, katsoi kuvia ja päätti hänelle taiteille helikopterilla 70-luvun alussa. Etakone oli semmoinen, jossa oli vanha niin kuin heteka, sellainen metallisänky, jossa oli tappi ja rotori päässä ja joku moottori. Se ei toiminut. Sitten toisen kone, jossa otti jalakset ja isompi moottori ja kunnon lapa, sekä ei lentänyt. Tämä sen kolmas kone sitten oppi, niin tällä se oli jo ilmassa silleen, että se oli sidottu 4 nurkasta maahan isoin köykkyihin, koska tämmöinen lentäminen on tosi vaikeaa. Niin se on kuvissa silleen, että se on niiden narvista, niin se on maasta irti. Että kyllä se on ollut ilmassa. Itse sen muistaa, se oli vanha mies, niin että hän lenteli täällä korkealla, mutta ei se lennellyt koskaan. Se lenteli siinä pihalla narulla. Mutta ei sille vitti sanoa, että ei kyllä täällä lennellyt. Lyökyteltiin vaan. Ja sitten se oli ihan ruosteessa, mutta kerhon pojat sitten kunnosti tähän kuntoon. Että sinänsä saavutus, koska tämä kuitenkin, se oli ilmassa. Ja tämän tekeminen ei ihan ole pystymetsien miesten, niin tämä mekanismi on aika monimutkainen, että tämä toimii. Ja se on niin kuvista
kattomalla. Niin, se on kattonut kirjoista ja lehdistä ihan ei ollut piirustuksia. Ei itse opiskellut. Ja tässä on sitten kuvat, se on rakentanut. Kuvat ja koneistille tuolla konepajalla. Joku haluaa tehdä tällaisen, niin tässä on sitten laitetaan kuvia. Utu purjekone. Se on siitä erikoinen, että se on ensimmäinen suomalainen lasikuturakoneen purjekone 60-luvun alussa. Se oli ongelma se, että siinä oli uretaani semmoinen jäykistö ja sitten se reagoi jotenkin, että syntyi jotain kaasua, se alkoi pullista, irtosi se jäykistö siitä laminoinnista. Ja se ei oikein koskaan ratkennut, että siinä oli tällainen tekninen vika, että se alkoi pullistelee. Eihän lentokoneen siipi saisi silleen, että se tulee pannukakkuun. Mm-hmm. Että se ei ollut pitkäikäinen sitten, koska tuolla rakennettiin ongelma. Se kone oli muuten hankala lentää, se oli semmoinen, joka meni kierteeseen helposti, syöksykierteeseen. Että se ei ollut mikään onnistunut. Mutta ensimmäinen kotimainen lasikutukone. Me saatiin toi, aikanaan myytiin se pois täältä, se päätyi Porvoon lasikuitumuseoon ja joskus 90-luvun lopulla niin siellä soitettiin, että täällä on yksi lasikuitupurjekone, he enää haluaa pitää sitä, että saatte 3000 markkaa ja kone, jos huolitte sen tänne. 3000 markkaa, niin sehän oli ilman muuta sitä rahakin saada. Ja todettiin, että se on meidän entinen kone LKS. Sodan jälkeen, niin se oli Harakan jälkeen sitten joku puippukone. Ehkä muistan pikivitoseen siirty Harakasta, niin nyt kun siinä lentää, niin se on lähinnä niin kuin Harakka. Ei se vasta 45 kilsaa tunnissa lennetään ja tulee vastaan, niin se menee pakkiin. Tuon jäällä kerran nuoren poika laskenut, lentin talvella jäällä, kun oli kova tuuli. Niin vintturista, kun sai ilman, niin vinttur opetti sen kelan pyörittämisen, se nousi niin kuin leija. Siis kun irrotti siellä, niin lensi 45, niin se oli paikallaan ja aikansa lenteli, niin se lasket riimistäkin. Se oli aika hauska. Siihen voi ottaa kartaa, koska jos pääsi takaisin. Piti vaan lentää vastatuloa ja ottaa, että se uusi mies sisään ja taas lanka kiinni ja ilma ja taas tuli kela seitsi ja taas se nousi kuin leija. Lanka irti ja sitten taas laskeli. Se oli aika hauskaa. Tällainen moottoriharakka. Siinä on harakka kakkosen siipi. Ja pojat teki alateen veljet, jotka kyllä minisyttiin kiinni, niin ne rakensi tämmöisen moottoriharakan. Ja siinä on nyt Citica 2EV, Rätsi Citican moottori. Tämä oli meidän paras tehokone 60-luvun alussa, kotimainen Pik 16 vasa. Tämä runko on jo siinä tuossa, niin on Pik 3. Tämä oli 50-luvun alussa niin kotimainen kuikkutehokone. Tää on tuolta muokkaa, kun menee tällaista ollut. Jos hän tänne lopattu itselleen, niin mun lentävät koneet, eli ton Poukan, Natin, Draattinen, kaksi minkkiä. Sitten varmaan käsityksiä erilaisia. Eli minä olen eläkkeellä ja työkaluni on täällä samassa paikassa. En päässyt eroon niistä vielä. Tämä taas englantilainen kone, näitä hankittiin aikanaan 13. Sinne voi mennä joo. Hollant Knapp. Näitä ostettiin ensimmäinen Suomessa oikea suihkuhävittäjä. Ostettiin 58 vuonna 13 kappaletta. Miksi on tällainen pieni? Johtuu siitä, että Suomi oli köyhä maa sodan jälkeen. Ja tämä maksoi puolet vähemmän kuin isommat hävittäjät. On tässä saatu 6 hakken hunteria ja ostettiin mieluummin 12 näitä natteja. 58 vuonna. Jos verrataan Ruotsiin vertailun vuoksi, meillä oli näitä natteja 12. Niin Ruotsilla oli Hyfabritilla 660 tunnani suihkuhävittäjä iso. Ajatelkaa, 660 ja meillä oli 12 näitä. Se oli vähän ilmoimista euroa, mutta Ruottihan oli rikas maa ja Suomi oli köyhä. Tämä on sinne merkittävä kone, että tällä natilla ekaa kertaa Suomessa otti äänivalvoja. Päästä kotiin, elokuun alussa, niin vuonna 1958, niin mä olin pekurilla. Nousi tälle 14 000 metriä, käytiin siellä selälle ja pystysyöksyssä täydellä työntövoimalla. Kone yritti juuri äänenopeen. Eli se ei mennyt muuta kuin pystysyöksyssä. Ja tämmöisillä ajettiin kovaa ja sitten täydettiin kone selälle ja sitten roikutti olkavöissä. Ja kaasu täydessä ja maata poltti, niin se just meni äänenopeen. Vaikka nykyiset koneet menee nousee kaksi kertaa. Näitä ruotsalaisia Saabin Drakeneita. 46 kappaletta hankittiin näitä.
voi natti painaa, kun on 3,5 tonnia, niin tää traakkeni painaa 10 tonnia. Mitä se tämmönen paksaa? Ja tää oli sitten tohon verrattuna edistyksellinen, mutta tuolla ei ole mitään tutkaa. Tuolla piti vihollinen nähdä niin kuin silmällä tähtänä niin kuin kiväärillä. Vähän raatteneista tuli hävittäjä tutka. Eli pimeässä pilvessäkin nähtiin, onko siellä ilmassa muita. Mistä se tämmöinen tuo? Se on pitotputki. Täältä otetaan tuonne nopeusmittarille ilmanpaine. Ja tästä sivusta otetaan korkeusmittarille ilmanpaine. Eli tämä on nopeus- ja korkeusmittaria varten. Tämä sen takia, ettei kukaan törmää. Se on kuin keinä. Minkä takia se on näin pitkälle, johtuu siitä, että kun tämä lentää ääntä nopeammin. Tähän nokkaan tulee tiivistysaalto, jonka jäljessä niin nopeus hidastuu ja paine kasvaa. Voi, tämä menee 1,5 kertaa äänennopeuden, tämä traakkeli vaan. Mutta silloin kun heittää tähän painealtoon, niin se antaisi vääriä paineita. Sen takia otettaisiin paineet täältä ennen sitä tiivistysaaltoa, joka kuuluu maassa pamauksena. Nämä on tästä aalto niin kuin veneestä vedessä ja se pamahtaa alhaalla, mutta takana paine kasvaa. Nopeus hidastuu. Sen takia näistä pitää olla, otetaan se ilmanpaine mittareihin tuolta kautta. Tässä raakkeessa on myöskin tykki, mutta se on myöskin ohjuksia. Voitiin ampua silleen, tutkalla lukittiin sinne, painettiin nappiin, niin se yritti mennä sitten maaliin kohti. Oletko siis lentänyt kaikki jäskoneista? Tuot nattiimin on lentänyt, mutta näillä muilla ole. Se on jotain varageneraattori. Tässä on hydraaliohjaus. Meillä hydraalipaineet, niin sitä ei pysty ohjaamaan. Tuo antaa sitten hydraalipaineita, jos kulku menee riittää. Kohtaatko mun mittari vai? Kohtaatko mun anturi, joo. Kato. Ei, tää on tämmöinen. Ne on reitin. Se käytti meidän reitin mukaan. Ei niin. Kyllä, mutta vielä. Joo, kyllä. Vertaan niinku tätä ja harakka ykköstä. On täällä kyllä. Hei iskä, voinko sä pistää kuplaan kiinni? Ei sitä saa. Kuomua ei saa laittaa kiinni. Miksi? Leittävä kone tuotti suoraan sisään, niin kyllä sen saa. No, ennetti tänne. No ei sille mitään, kun pystyt toi loma. Pääsin täällä nuoren luutnanttina, ei kun väänrikkinä lentämään, se oli hieno homma. Näitä tuosta hankittiin suojan vuonna 1963, niin kaikkia 22 kappaletta. Ja jos vertaa tuohon nattiin, niin se ei meni ääntä nopeammin just pystyisi alaspäin. Tämä MiG-21, tällä voi nousta 20 äänennopeudella. Täällä on vaakalennus, kun lentelee, niin täytyy hillitä, kun se on 4 kovaa. Tämä menee vaakalennus 2170 km/h, ja siitä pystyy nousemaan. Mulla on suurin korkeus täällä 21 kilometriä korkealla, ja se nousi edelleen. Toi meni 1000 vaakille, on tää meni 2100, ja täällä pääsi korkealle. Mitä ruutia noita? Joo, semmosia ohjausullia, kun ne lentää, niin ne pyörii ja ne stabiloi tuota lentorataa. Tähän mahtuu 2400 litraa kerosiiniä, ja niin kuin sanoin, niin se palaa 200 litraa minuutissa. Eli voitte laskea tällä työntövoimalla, niin 12 minuuttia se on tyhjä. Noustiin niin kuin tälleen vaakakiihdytys, vajaa minuutissa 10 kilometriä. Siinä käännettiin 10 tonnin selälleen, nokkaa alas, kun se työntäminen on inhottavaa, niin mentiin niin mieluummin näin päin. Kiihdytettiin 2 mahtia ja noustiin 20 kilsaa, niin siitä maa lähdöstä sinne korkealle, eli aikaa kului 7 minuuttia. Miksi on takana letkut? Joo, vaan ettei kukaan törmäisi niihin puikkoihin. Sitten siellä korkealla, kun mentiin 2100 korkeutta 20 kilsaa, niin sitten syttyi vihainen valo, missä tekee 500 litraa. Kalle, jaako hiljaa. 2 minuuttia jäljellä, jos et vähinnä tehoja. Siellä piti ottaa sitä kaunista käteen vaan kaasut taakse ja todeta, että nyt liuutaan kotiin. Ja sitten sieltä liuuttiin se 8 minuuttia sitten kotiin tyhjäkäynnillä. Eli se nousus meni se kerosiin, mutta korkealle päästi ja kovaa. 7 minuuttia maasta, korkeutta 20 kilsaa, vauhtia 2100. Sitten syntyi punainen 500 litraa valo ja todettiin, että okei, poltto pois ja kaasu tänne ja kurva kotiin päin. Sitten liuuttiin tyhjäkäynnillä. Se liukui sieltä sitten tyhjäkäynnillä sen 150 kilsaa kotiin.
Et ne oli lennot oli 15 minuuttia siinä, kun kävi korkealla. Just 7 ylös, 8 alas. Siinä lennettiin niin kuin melkein 300 kilsaa. No siinä tuli matkaa niin 100 kilsaa ja 300 kilsaa. Ja siinä tuli matkaa niin kuin 400 kilsaa. 800. Se meni 2100, niin se meni sen 400 kilsaa 15 minuuttia kevyesti. No mitä, ootko ikinä eksynyt silloin, kun ei ollut GPS-iä? Niin? En, no siellä osattiin käyttää karttoja. Tämä oli hieno kone nuoren vändykipäs tämmöisen lentämään. Se oli pienen poikan silloin koulussa, kun nämä tuli Suomeen tai opiskelemassa ja katteli, että hienoa mikkiä tuli. Koskaan tullut mieleen, että joskus pääsee lentämään. Nyt mulla on Suomessa eniten lentoaikaa, näillä yksi pakka siinä mikkeillä. Tuli aina saa mikkimies. Tämä ei meni yhtä kovaa ja korkeaa kuin tuo FM-mikki, mutta tuo oli parempi lentää. Tämä oli kompurampi. Kun näette, katsotaan millainen pullero ja tuo on niin kuin hopeanuoli. Se meni tikkanuoli. Tämä menee niin kuin heitetään tikkanuoli suoraan. Tämä lentää kuin kaljapullo. Sen takia, että tämä on tuollainen paksu. Ja tuo paksuu vaan lisää polttoainetta. Isompi moottori, lisää polttoainetta ja kulutus kasvoi sitten 300 minuuttia. Tuo vie vaan kaksi. Näin ja kolme. Sitten kato tuonne alkuun paljon. Tää kuin painava tää lentokone. Helpottaa joku pinta. Tässä on hävittäjä tutka ja tutka ohjukset. Tuossa oli vaan tykki ja infrakuna ohjukset. Eli sikäli kannatti niin ostaa. Ja tuolla nuo vanhelee. Metallikoneet, kun aika se remputtaa, niin siitä metalli väsyy. Tuollainen peltiviivot ja aika niin väännät siten siihen käteen. Niin noissa metalli väsyy tietty ikä ja siipi väsyy. Ja vaihtaa siitä, että se on kallis homma, eikä niitä enää tehdä. Sama se Hornetissakin, että siellä on aika lailla rynkytetty, niin pitäisi uusia koko kone. Miltä tuntuu lentää jotain 2000? Maa vaihtuu nopeasti alla ja mittarissa iso lukema. Jos matalan lentää, niin kun otti meren päällä 1300, niin se on semmoinen niin kuin tunne, että kaikki kapenee. Se tulee niin kuin tälleen ja vastaan sinne mataan, mutta tuolla korkealla niin se vaan se kartta liikkuu nopeasti. Matalan se on huimaa, koska se iso vauhti matalan taas on kuvattu niin kuin putkimainen meno, koska kaikki tulee niin kuin tälleen ja sinne. Oletko seurannut hävittäjähankintoja, mikä on sun suosikki? Multa tätä kysyttiin, Ylekin kysyi ja vielä noin lausunnon esikuntahan on repinyt haarniskaansa. Kyllä miten tietää, että näistä, mitä esikunta esittää niin kuin kriteereiksi. Jos katsoo yleistetun perusteella, niin ruotsalaisen Gripeni täyttää parhaiten. Eli lähinnä siinä on ratkaisevaa niissä kriteereissä se, että hinta, käyttökustannukset, teollinen yhteistyö. Yleisten tietojen perusteella niin Saab-Italia on kaikkein parhaan paketin. Se varmaan on niin kuin paras lentokoneena, siis sotakoneena, mutta ne on kaikki aika lähes samanlaisia. Siinä tulee ratkaisee 10 miljardin homma, siinä tulee ratkaisee varmaan se, että miten siinä saadaan käyttökustannuksia, hankintakustannuksia, teollista työtä Suomeen. Nämä täytyy ratkaista hommaa paljonkin, mutta nythän vasta tarjoukset lähti. Kuka ne tiedät, mitä ne tarjoaa? Kyllä silloin ennen vanhaa mun aikana, niin silloin määriteltiin, mitä tarvii ominaisuuksia, millainen aseistus, millainen suorituskyky, millainen huoltovarmuus ja mikä on käyttökustannus. Ne on ollut kriteerit ennenkin. Mutta ei ole silleen, ei ollut tämmöistä taustaa, mutta periaatteessa sama asia. Mutta silloin viimeksi kun hankinnassa, niin kyllä nämä ratkaisi paljon se, että mitä työtä saadaan Suomeen. Nehän koottiin Suomessa ne Hornetit. Ja sitten se, että millainen se on meillä käyttää. Ja miten siinä on niin mahdollisuus jatkaa kehitystä sitä, eli päivittää niin ohjelmia ja sen takia Hornetia. Ja se ei ollut edes kallein. F-16 oli kai halvin, mutta ei ollutkaan mikään kallis kuin Hornetia. Tulee välttämättä 10 miljardia niin iso potti, että siinä tulee hinta ratkaisee. Jos halutaan ne kuskeet 4 konetta. Hirveä melua en. No, kyllä näissä mikeissä niin ohjelmua ei ole mikään hiljainen. Vajaan matala kovaa, niin hyvä, että kuulee radio. Se ilman virtaa tuosta ilmanotosta, niin kun näet ohjelman viereltä ja ulkopuolelta, sieltä kahden virtauksen välissä, niin se kyllä kohisee ja moottori ihmiseen takana. Kun vertaan Hornettiin, niin Hornetin ohjaamo on kaukana eessä, sinne virtauskanavat moottoria takana, niin se on hiljainen kone. Joo. Mutta ei nää hiljaisia ole sisältäkään, saatika ulkoa. Tulla lähtee. Tämä kone on Volga Magister.
suihkuerotuskoneiden nykyistä hokkia. Näitä ostettiin 58 ja rakennettiin tuolla Valmetilla Kuorevedellä lisenssillä. Näitä tehtiin Suomessa 62 ja ostettiin Ranskasta 18. Eli kaikkiaan 80 konetta Suomeen näitä. Tämä on Suomessa Valmetilla tehty kone. Tässä ei ole heittoistuimia, tässä on pienet moottorit. Tämä oli hyvä kone lentää, mutta ei ollut nopea. Matkavauhti vain 400 km tunnissa. Mutta tuolla Mikillä tultiin laskuun 350. Aikanaan minä hyppäsin tästä fukasta suoraan tuohon Mikkiin, niin Mikin laskunopeus oli sama kuin tämän matkanopeus. Niin minä muistan ekan laskun Mikillä, niin Ristalan kentällä, joka vaan 2 kilsaa pitkä silloin, niin olin lentänyt tällä. 140 tullaan laskuun, tuolla tullaan 350, kun se osuu maahan. Tuntui se eka lasku, että tämä raketti ei tuohon postimerkille ikinä pysähty. Hirveätä vauhtia lyhyt kiitotie vastaan, mutta siinä on hyvät jarrut. Mutta se muutos tästä oli vauhti, oli melkoinen ero. Siis kun täältä tuotu matkaa 400, niin tuolla tultiin niin kuin kenttään kohti laskuun siihen. Näitä tuhoutui näitä koneita 21 sen takia, että lentäjät käsi tätä väärin. Koneessa ei ollut koskaan mitään vikaa onnettomuuksissa. Lentäjät oli varomattomia. Sen jälkeen tuli semmoinen lentoturvallisuuskampanja ja hommat saatiin hoitoon. Mutta silloin 60-70-luvulla lentäjät oli turhan uhkarohkeita. Kone sai mainetta, että aina kuka meni. Näitä oli paljon, näitä lennettiin paljon, mutta lentäjät teki niitä virheitä. Käyttivät konetta niin kuin varomattomasti. Tämä meidän Fouka on semmoinen, joka on periaatteessa täysin kunnossa. Ja sillä kesäisin, niin huollasin keväällä sitten rullailen tuolla kiitotiellä. 110 siltä pääsee, saa nokan ilmaa, se saa niin paljon vauhtia, että siitä pystyy niinku silleen nokkaimenhän rullaava keulimaan. Eli tää on ihan kuntopehjäs, mutta sillä ei saa lentää, kun se on museokone, mutta on sovittu varikon kanssa ilman, että sillä voidaan niinku rullata. Eli se on ihan käyvä varikon. Kun se on vielä sotaväen kone, se on meidän säilytyksessä, niin saan kerosinit ilmavoimilta. Meitä riitti ostaa polttoaineita, vaan uppi, sieltä tulee tankkiauto 26 000 litraa kyljessä ja tähän menee 600. Että se ei niin kuin pinta ei värähdäkään kuin tämä tankka. Tämä kone on ainoa Gloucester Gauntlet maailmassa. Näitä ei ole pyrstön pätkääkään missään. Ja tämä on lentävä kone. Tämän taustaa lyhyesti näitä. Talvisota alkoi, niin Etelä-Afrikan liittohallitus lahjoitti Suomelle 29 näitä, osti Englannista ja lahjoitti Suomelle. Tästä saatiin 25 Suomea ja 24 pantiin lentokuntoon. Tämä tuli talvisodan loputtua Suomeen ja oli jatkosodassa harjoitushävittäjä. Tämä ei koskaan ollut niin sotimassa, tämä oli vain niin tarjoa harjoituskone kotimaan puolelle. 45 nämä kostettiin käytöstä ja vuonna 50 myytiin romuiksi. Nämä kautetit katos maailmasta, Englannista, Suomesta ja Tanskasta katos. Ei ole enää mitään. 75 vuonna niin lentotekijän Killan kaverit kuuli huhuja, että tuolla Hämeessä Juupajoella on jonkun koneen jäänteet ja käytiin katsomassa. Se oli 2 Gauntletin romut, siis aivan metallipalasia. Tuli jo kuva siitä, mutta se oli vasan niin kuin alumiiniromua. Ja ne Killan pojat sitten 75-82 rakensi 7 vuodessa niistä romuista lentävän koneen. Ja vielä lupasin aikanaan, kun näin ne romut, pojat sanoivat, että tulko hoilentämään tätä. Jos tuosta saatte raktorin tai lentokoneen, niin minä ajan tai lennän sillä. Teki sitten lentokoneen. Sitten minä olen tämän lentänyt sitten siitä 8-8 lähtien, niin 3,5 tuntia. Ja tämä on tosiaan maailman ainoa klosterkat, joka on olemassa, ja se on lentokunnossa. Kevätkuoto alkaa ensi maanantaina. Täällä on niin kylmä talve, että huolotti tähän kevään. Että minä olen ainoa kautetin lentäjä ainoalla. Tämä on semmoinen vähän hidas. Tämä menee maksimivauhtiin 300 kilsaa tunnissa, tuo urkuauti. Matkavauhti on vaan 180 kilsaa tunnissa. Vastus on hirveä, sen teki tämä ei mikään kova. Tämä on semmoinen vähän laiska ja raskas lentää. Ei tämä ole semmoinen niin kuin hävittäjä, vaan tämä on vähän semmoinen niin kuin, vähän niin kuin matkustajakonetta pistelää. Tässä oli 2 konekiväriä, tässä niin kuin tuo aukko. Käsi ei enää pyssyä. Ei saa olla siviilikoneessa aseita. Kyllä ammuskella tuolla kaikki harakoissa. Ei kuule, mä eilen näin, kun sä lähdit lentämään siinä vinkalla. Ja mä muistan, että se 30 vuotta sitten kerroit mulle tarinaa, että sä oot ollut koille lentänyt ne vinkat. Ja... Mä olin vinkassa projektikoelentäjä. Joo, niin eikö siinä ollut jotain hankaluuksia siinä? Ai jotain. Joo. 6 vuotta kesti sen kehityslennon.
siitä tuli maailman paras koulukone. Nyt kun ne osti kropeja englanniksi käytettyjä koneita, niin nyt ne huomaa, että se vinkka on tosi hyvä. Vinkan käyttöä jatketaan vielä pari vuotta, koska kropeista ei ole vieläkään mihinkään. Hyvä, kun valtion kerros on ollut ikänsä, niin veronmaksa paksa munkin. 10 000 tuntia lentänyt noilla, niin veronmaksajien piikkiin. Ja laskin kerran paljon meidän polttanut polttoainetta ilmoimis ollessa, niin laskin sen hinnan pyöreästi, en uskalla kelleen sanoa. Kukkojen polttoainet lähtivät? No laske tuosta, kun miitti vielä 300 litraa minuutissa, niin 10 000 tuntia lentänyt laskin. 10 000 kertaa 60 kertaa 300, kellä on laskuri. Ei mulla. Miljoonia. Se maksoi 70-luvulla 10 penniä litra kerrottiin. 180 miljoonaa. 73 öljykriisin jälkeen. Kertoo toi vielä 10 vuotta. Niin. Penneillä. Muistaa, 10 penniä litraa maksoi kerrottiin ilmavoimia 70-luvun alussa. Toi koneellentäminen hän on vähän jännää. Siinähän ei voi tietää niinku oikein koskaan, että mitä tapahtuu, mutta niin kuin, miten se jännitys muuttuu, kun se jännitys tai tavallaan se semmoinen epävarmuus on työ, niin mitä sille tunteelle käy? Onko se niin kuin, toki se on niin kuin hallittavissa, mutta säilyykö se silti se semmoinen niin kuin jännitys siinä läpi? Jää semmoinen epäilys, että mikäköhän paikka nyt menee rikki. Semmoinen aina voi lennolle, että onpahan kaikki kunnossa, mikäköhän paikka on. Aina oli joku vika, se pienempi. Oli isompiinkin, mutta vielä se pienempiinkin kuin ehkä ollut vaarallisesti. 3 kertaa ollut sille lennolle, että on ollut ihan niin kuin metriä sekunnista kiinni, ettei henki mennä. Yksi mikillä ja yksi kukalla ja yksi tuolla vinkalla. Siinä oli ihan niin kuin nämä sadoista metriä kiinni kierremme. Peräsin hajosi tuossa kierteessä ja oikein ihan matalalla ja kukaan ajoi ihan tuosta siiven välistä. Sitten mikissä on mun, taitui moottorin pika lentoon lähdössä. En pysäyttää niin kuin se meni pitkään. No semmoisi, jos se täkkiä vaan toimii, että kun pysähtyy, niin huomaa, että se oli lähellä. Niin se ei ehtinyt koskaan niin pelästyä siinä suorituksessa, kun jälkeenpäin ajattelin, että olipa lähellä. Otto, semmoisia kaivukkoja. Mä oon itse asiassa nähnyt, kun se rullaa. Se oli aika hiljassa. Niin. Suunnilleen vuosi sitten täällä helatossa. No niin, joo, me rullaamme täällä muutama kerran niin, kuussa kesällä. Niin, no, annan näkyneen. Faija lentää. No niin. Purhan rakupakirja ja sitten muuta. No niin. On ja vihaa. Otan kone. Älä riko kummaspäin. Okay. Okay. Ja silloin sillä lennetään. Hei, älä. Se on jäkin, että sillä on jos sulla on enemmän pintaa täällä, niin se on sun kohdalla. Niin tuuliviiri. Sulla on painot täällä ja pitkä pyrstö, niin sehän menee sinne. Aivan. Jos sulla on lähellä sille, että 50-50, niin sehän on neuvottava. Jos sulla on liian pitkä noppa, niin se on epävarma. Niin. Se on näin simppeli huomio tässä takana. Tämä on tuuliviiri. Jos pelit liikaa täällä etupuolella, niin sehän tekee koko ajan. Sitä enemmän työstä pyrstöä täällä takana. 12. Se on aukeaa näin. Täällä ei satu. Tästä menette suoraan vähän vasemmalle. Halutaan kiittää sua tästä museon esittelystä ja tästä mahdollisuudesta tutustua tänne ilmailumuseoon. Halutaan lahjoittaa sulle meidän lippukunnan huivi, Malmin tuulenkävijöiden symboli ja tunnus. Tammenlehvien kerran. Kyllä. Tätä pidetään edustustilaisuuksissa vai? Mä annan sulle. Kyllä sitten pidetään aina kentällä, kun ollaan, niin sitten pidetään. Aha. Tammenlehvä. Tuossa on tämmönen tarra pohjalla oleva meidän
logo, tämmönen, minkä voi vaikka kiinnittää tonne noin. Ja sitten pinssi. Noin. Thanks. Kiitos. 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 Kiitos käynnistä. Oli hyviä lentäjöitä kaikki. Kaikki osaa nyt lentää Foukaleen mikillä. Ja Harakalla. Ja Gauntletilla. Täällä muuten kaikuisi aika hyvin. Olisiko yksi huuto hyvä? Itse ei ole. Olisiko hyvä kiva braa? Joo. Antaa. Joo. Me antaa tulla lisää vaan. Kolmannella. Yksi, kaksi, kolme. Hyvä kiva braa! Antaa tulla lisää vaan! Kiitos. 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 Kiitos.